Morjens. Mä oon nähnyt aika usein, kun rollappeja kasataan ja se näkyy olevan monelle aika mystinen juttu, kun se on yleensä pari metriä korkea, että mitenkä ihmeessä saat sen rollappisi niin, että saat sen putken sinne ja ei tarvii mitään penkkiä hakea. Mäpäs nyt näytän. Otin ton kepin siis tosta ulos ja levittelin jalat tälleen näin lattialle. Ja onnistuuko tää yhdellä kädellä? Ja sitten vedetään tuolta esiin. Noin. Nyt siinä näkyy toi kohta, mihin se pitää panna kiinni. Sitten sulla on toi keppi. Älä avaa sitä keppiä kokonaan, vaan otat siitä ylimmästä kohdasta kiinni. Tuo on se, mikä sinne kohtaan pitää laittaa. Tuolla on toi merkki. Yleensä laitetaan keskelle. Se on joku naulanen tai joku muu. Älä aukaise tätä siis kokonaan. No niin, nyt mä tarvitsen vähän käsiä tuolta. Noin. Edelleen tuohon kohti. Laitetaan. Katsotaanpa, miten me saadaan noin. Hyvä. Noin, nyt se on siellä. Ja edelleen nämä jalat on täällä tällä tavalla. Me nyt vaan nostetaan. Katsotaan, kun se käy. Noin. Laitettiin ensimmäinen osa. Vieläkin tuo on tuolla tulleen pystyssä. Nostetaan. Ylös asti tällä tavalla kädellä. Pidetään pystyssä. Sitten pannaan toi viimeinen kepukkakin pystyyn. Noin nikkästään. Kaikki kepit on nyt siinä putkessa. Ja nyt vaan nostetaan tuolta ja joudutaan vähän katsoa toista kättä. Noin, sinne se napsahtaa ja vielä vähän noin. Se on vähän vääntynyt toi, missä se on tuolla. Vääntynyt toi juttu tuolla, kun sitä on joku ilmeisesti vähän väännellyt. Mutta tolla tavalla se meni. Avot. Eihän siinä sen kummempaa. Siinä se rollappi nyt on. Hirveän helppo. Ei tarvii ihmetellä, että mitenkä se rollappi oikein kasataan. Eli älä aukaise sitä putkea, vaan laitat vaan sen rollapin putken tolleen osissa. Noin, semmonen terveinen täältä Sanna sulle laitteli. Morjens!